Päivä eli nyt on lepilauli, niin 198 eli nyt tulee Matti ja Teppo eli kissankunta. Eli kissankunta tarkoittaa, miehellä on elämän nainen. Olkaa hyvä. Arvotonta kissan kultaa minä sain, sen tiedän nyt mä vain. Betonista kissan kultaa kiiltävää, ja muistot kirveltää. Löydän kyllä kissan kultaa mistä vaan, mut harvoin aidon saan. Ihan pelkkä kissan kultaa olishan, sen vihdoin tunnustaan. Mä luulin, että aidon tunteen sulta sain. Suuri palhe, onni oli vain. Ai hetken sua mä oikein paljon rakasin, mut sitten kaiken turhaks vihdoin huomasin. Arvotonta kissan kultaa minä sain, sen tiedän nyt mä vain. Betonista kissan kultaa kiiltävää, ja muistot kyrveltää. Löydän kyllä kissan kultaa mistä vaan. Nähdään esimerkiksi etsiä rakkaat kaunit naiset ja moikka.